periaatteessa tällä hetkellä painopiste on tuossa kohtaa, että kun se rauta putoo tänne, näin, niin nyt se siirtyy, kun tämä rauta lähtee tulee ylöspäin, niin siirtyy päkiälle voimakkaasti tuohon. Eli noustaan päkiälle ja nämä nousee samalla ylös täällä on. Ja käydään kädekättä vaan rajoitus perille. Tässä on erittäin tärkeä asia, se mitä korostit tuolla salissa äsken, niin se tekniikan oikea oppisuus. Kun tehdään tästä suoraan pudotuksesta suunnanvaihtoa, tapahtuu elastista voimantuottoa. Me todella reenataan sinua räjähtävää voimantuottoa. Eikä tarvitse olla iso rauta, kun rupeaa tehoa. Siinä on suunnanvaihto äkäinen, tavallaan hiastyötapoja tulee eksittinen ja normaali systeemi. Tätäkin mä tein sen Saksaan ammattiin. Eli hyvä rytti. Koko jalalla toimitaan sillä, että tämä rinnoittaa maasta. Niin kuin huomaa, että tämä suunnanvaihto on äkäinen. Siellä tulee sitä voimaa, mitä hän tarvitsee aina juuri.